totta, että Rick, suuri toimintaelokuvatähti, on saapunut kaupunkiin? Kyllä, totta se on. Hän on tullut kuvaamaan uutta elokuvaansa. Kuvaukset tehdään ulkona joen rannalla. Olen kuullut elokuvasta. Sen nimi on Pako Liekeistä. Aivan oikein. Se kertoo rohkeiden palomiesten seikkailusta. Rick on ainoa tähti maailmassa, joka pystyy näyttelemään sellaisessa elokuvassa. Joskus, kun minusta tulee suuri ohjaaja, työskentelisin mielelläni hänen kanssaan. Hän on hyvä akrobaatti, mutta huono näyttelijä. Hänellä ei ole minkään näköistä lahjakkuutta. Eikä teillä kahdella ole pienintäkään todellisuuden tajua. Luuletko, että saisit häneltä haastattelun sopimatta tapaamisesta? Tietenkin saisin. Elokuvakin saisi siitä hyvää mainosta. En kestä tätä odotusta hänen tapaamiseensa. On jännittävää haastatella maailmaan kuulua henkilöä. Pitäkää kiirettä, ystävät. Katsokaa noita lavasteita. Kuka herra kuvauspaikanjohtaja, miksi emme voi tavata Rickiä? Voisitteko olla niin hyvä ja kertoa miksi? Nyt saa riittää. Olen sanonut sinne 100 kertaa, herra Rick on hyvin kiireinen. Ei tarvitse olla noin röyhkeä. Mekin kuvaamme, joten yrittäkää ymmärtää meitä. Haluaisitteko muuten alennuslippuja tavarataloihin? En ole kiinnostunut niistä, enkä teistä. Painukaa koteihinne. Ai, alennuslippuni. Kuka se Rick kuvittelee olevansa? Törkimysten kuningas? Rick ei varmasti ole sellainen. Tuo mies vain oli sietämätön. Ikävää, että taitoimme näin pitkän matkaa turhaan. Jalkani ovat tulessa. Mitäs te siellä teette? Kuinka niin? Minä, me? Tietenkin en puhu seinille. Ilahduttaa minua kantamalla tuo valonheitin välittömästi kuvauspaikalle. Vauhtia! Miksi minun pitää leikkiä kantajaa? Mitä tuoli olevinaan? Hän luuli, että olemme täällä töissä. Niinpä tietenkin, olet oikeassa. Autan sinua, Piero. Minä saan aina kaikkein kurjimmat työt. Älä väliä, älä valita, vaan tee mitä pyydettiin. Nyt ymmärsin. Haluat, että esitämme työskentelevämme täällä. Sitä kautta pääsemme ehkä tapaamaan Rickin. Hyvä, tytöt. Kuka maksaa meille vaivan näöstämme? Tässä on teidän valonheittimenne. Kiitos, lapset. Saavutte juuri oikeaan aikaan. Ottakaapa nyt tuo pylväs. Anteeksi, kuinka? Se painaa varmaan tonnia. Mitä voima? Jos pitää leikkiä Herkulesta tavatakseen Rickin, niin minä teen sen. Varokaa. 1, 2, 3. Mikä voima? Mahdotonta. Nyt te ystävät. Mitä? Ottakaa kiinni. Apua, minusta tulee muusia. Apua. Piero. Älä pelkää, pylväs on pahvista. Mitä? En näe mitään. Minusta tuli varmaankin kissan ruokaa. Pahempaa. Tämä on teille neitokaiset. Annatteko te meille tähtien vanhoja vaatteita? Kyllä, korjattavaksi. Tässä lanka ja neuloja. Nämä kaikki. Niin siihen kauan mene. Meitä on 3. No tuossa on toinen kasa. Tämän avulla tapaamme idolimme. Niin, hymyillään vain. Voisiko kyseistä teiltä erästä pikkujuttua? Kyllä, mitä haluat tietää? Miten tätä käytetään? Kun olette saaneet tuon valmiiksi, hoidatte maalauksen. Tehkää minulle nopeasti 2 tuolia! Huomio, aloitamme sadekohtauksen. Selvä, voimmeko kuvata? Oletteko valmiit, lapset? Kyllä, kyllä herra. Varokaa konetta. Tämä on raskaampaa kuin vuorikiipeily isoäitini polkupyörällä. Näin on hyvä. Oikein hyvä. Jatkakaa. Keuhkoni repeävät. Piero! Pyysin sadetta, en tihutusta. Kyllä herra. Ai.
tämän kunnon sadetta. Lisää, kovempaa, lisää, vielä. Aistava, täydellinen. En tiennytkään, että elokuvan tekeminen olisi näin raskasta. En enää mistään hinnasta astu kuvauspaikalle. Kohtaus alkaa. Rikkaakkoslavastajille kaikkien asianomaisten on saavuttava mahdollisimman nopeasti. Kuulitteko? Rick on tässä kohtauksessa. Mennään! Pistäkää savua! Savua tulossa! Menetyksiä 2 eteenpäin. Kaikki paikoilleen. Pois kameroiden edestä. Olon heltin numero 1. Onpa korkea paikka. Ikkunan takana on joku. Voisiko se olla Rick? Kukas muukaan? Saan viimeinkin ihalla sankariani toiminnan tuoksinassa. Huomio, aloitetaan. Kamera valmiina. Putoamiskohtaus. Ensimmäinen on toimintaa. Rick. Paikkee. Onko kaikki kunnossa? En usko, että näin juuri Rickin heittäytyvän ikkunasta. Mikä rohkeus. Hyvä, Rick. Loistava otos. Sen voimme pitää. Hetkinen vielä. Mitä? Olette jo vuosia toimineet sijaisnäyttelijänä. Luuletteko, että ihailijat tyytyvät moiseen pellehyppyyn? Se on Rick. Mutta kuka tuo mies sitten on? Pyydän anteeksi, herra Rick. Hyvää joulua, Rick. Tuo tunari saattaa minut vielä naurun alaiseksi yleisöni silmissä. Rick, te huolehditte turhaan. Voin vakuuttaa, että se hyppy oli mitä täydellisin. Sanot noin, koska olet surkea ohjaaja. Tuo kohtaus oli kamala. Rick ei hypännyt vaan hänen sijaisnäyttelijänsä. Miksi ette jo aloita alusta? Mitä niin? Tuota kohtausta, joka turmelee julkisuuskuvani. Kuvataan kohtaus uudelleen! Huomio, valmistautukaa kuvaamiseen. Näinkö sitä sanotaan? Kyllä, kuvatkaa! Putoamiskohtaus, toinen otos. Toimintaa! Ei, aivan kamalaa. Enemmän tunnetta et voi koskettaa yleisöä putoamalla kuin kukkaruukku. Kuvataan kohtaus uudestaan. Hei, kuulistaneet! Putoamiskohtaus, kolmas otos. Menee yhä huonommin. Ei, miksi emme saman tien käytä tedikarpua? Toimintaa! Ottakaa hieman vakavammin. Olen pahoinen, Erik, mutta filmi on lopussa. Teistä ei ole mihinkään. Ei kerta kaikkiaan mihinkään. Tämän sijaisnäyttelijä voi aivan hyvin heittää roskiin. Mitä jos pidetään pieni tauko, Rick? Minua säälittää tuo mies parka. Rick on aivan liian ankara hänelle. Hän yrittää kuitenkin parhaansa. Ei tarvitsisi huutaa noin. On oltava vaatelias. Rick voisi pyytää kauniisti. Hän on todella epäreilu. Tiedän, Kalimero. Minustakin on ikävä nähdä Rick näin huonona päivänä. Pelkkä koristeena oleva toiminta-elokuva tähti on kovin erikoinen. Hänellä on aivan varmasti joku hyvä syy antaa toisten hypätä puolestaan. Väitän, että ei ole. Minä väitän, että on. Lapset, kantaisitteko tuon herra Rickin asuntovaunuun? Kyllä, heti. Mihin asuntovaunuun? Varmaankin yhteen noista. Tänne näin. Suokaa anteeksi, tuon teille tavaranne, herra Rick. Kuka antoi teille luvan tulla sisään? Mitä? Minua pyydettiin tuomaan teille matkatavaranne. En halua puhua sinulle. Mene pois. Ymmärsitkö? Minä teen töitä paikalliselle televisioasemalle ja tahtois... Minulla ei ole mitään sanottavaa. Ulos! Tekikö Valeriano jotain väärin? Rick vaikuttaa olevan raivoissaan. No menetkö vai et? Kyllä, herra! Oletko kunnossa, Valeriano? Ei kai sinun sattunut. Anteeksi. Haluaisin olla hetken rauhassa.